Aika vielä Vain huonosta katsota kiinni ja vieressä. Joo, mutta se ei kato, siis se on niin kontaktihimoinen, että ei siis tällaisessa tilanteessa ei toimi mikään. Se on ihan satavarma hylly, jos tommoinen. Siis se, että sit jos pitää valita niinku kontaktia bukketeilla sillä, että sitä mennä siellä päin, niin vaan lähettää, että se ikinä valitsee, ei ikinä.